Me pelaamme Thor Transportia. Minun ensimmäinen peli. Minulla on mansikkapoverukkia minun huulessani. Ja se on hauskaa näin. Eli play. Ja aloitetaan ihan ensimmäisestä. Eli tuossa on näköjään turtle. Vai niinkö? Selvä. Turtle. Eli eteenpäin. Onpas tämä vaikeaa. Siellä on toinen pingviini. Miksi pingviinit tuota oikein? Jee, pingviini. 2 turtlea. Miksi minun pitää laittaa ne päällekkäin? Miksi ne voi laittaa vierekkäin? Näin. Tämähän on vaikeaa. Upsidaisi. Olenpa minä hyvä pingviini. Näin. Eteenpäin. Täysiä. Yeah. Next. Turtle doesn't like high speed. Okay. Now go high speed. High speed. What the fuck? I don't know why turtles flicking jump, but they jump now. Okay. Next. Beautiful place. Monkey. Monkey jumps. Let's go into the possible. Okay. Another. That's penguin. I don't see anything. You fucking monkey! You fucking monkey! You fucking monkey! I hate you. Fucking monkey. You gonna die, you fucking monkey, if you freaking jump. Go away, I feel. Okei, nyt tulee mainostauko.